No, mitäs Simo? Ei mitään. Luen tässä akkuaikaa. Jaha. Sekin mitään. No mitä? Mikä tulee Jykin jälkeen? Mitä? Mikä tulee Jykin jälkeen? Veikkaappa. Veikkaappa. Onnenpyörä. Sehän on mukava. Mikä tulee Pikku Kakkosen jälkeen? No enpä tii. Niin mikä? No en tii. Veikkaappa. Veikkaappa. Listo näppääjä. No niin, osa se pitänyt arvata. Mä oon puhunut 7 leskeä. Mä oon puhunut 7 leskeä. Tää muuta Simolle kuule. Mä oon soittanut trumpettia. Mitä oot soittanut? Häh? Trumpettia! Niin sitä torvia. Niin, uskakko? Uskakko? Tiedätkö mitä? No mitä? Ei mitään! Mikä tulee Jykin jälkeen? Häh? Mikä tulee Jykin jälkeen? No. Mitä? Veikkaappa. Veikkaappa. Mä oon sitä vittaakaan mikä tulee Jyrkin jälkeen, pessä saatana turpas kiinni. Saatana! Ai saatana, mulla meni nokka poikki. Vittu mene mylle.